Moille, no täällä taas itse pelaillaan World of Tanksia ja mennään täällä JGP-IV kutostas on tämmönen Tank Destroyers tai mitä lienee onkaan, en oo varma siitä muistaakseni, mut joku vastaava ja mennään nyt tällä. Tää on siis PST-vaunuja, tässä mulla on kaveri vieressä niinku neuvomas kans vähän sen mua ja että ettei tuu niin tylsää ja sit vähän tässä on, se tietää vähän aika lailla noista erilaisia, että jos on semmosia lyhenteitä, niin niistä keksitään sitten yhdessä semmosia vähän hassuja juttuja. Esimerkiksi sillä tavalla, nyt mennään tonne snaippaamaan tonne noin. Sen takia mä en tykkää mennä tosta tonne keskiosalle, koska siinä on PST-voimilla aika huono juttu. Ja sit kun tuolta ylhäältä, tuolla mäeltä pystyy ampumaan helposti. Ja kun näitä PST-vaunulta menee läpi täältä sivuista aika karin helposti, niin sen takia mä en kyllä mene sieltä, koska yleensä mä jään vaan snaippaamaan. Se on sillä niinku turvallisempaa, kun lähtee sillä tavalla rynnäkköön, mutta täällä kun ei ansaitse niin paljon kokemusta, mutta täällä niinku tekee vahinkoa. Ehkäpä tai suurin piirtein enemmän. Ja nyt sitä mennään. Otetaan tuonne menee toi meidän paras FCM50T ja T341 ja AMX12T. Ja noi AMX:t, ne on muuten kivoja, mut kun ne on niin sairaan hyviä skouttaamaan. Nyt joskus tulee inhottua ja joskus ne on silleen ihan, ne on parhaimpista kuin omalla tiimillä. Ne on just sen, silloin niinku semmosia ärsyttäviä, kun ne pystyy skouttaamaan älyttömän hyvin. Ne pysyy, mut ne paljastuu niin nopeasti. Siellä olisi IS-3 ja ammutaanko tuo Su-satanen tuolta hengiltä. Siellä on KV-8-ikäinenkin näkyy. Ja nyt olisi mahdollisuus tehdä aika isotkin vahingot. 200kin kerralla. Se on itse asiassa aika hyvä. Hyvä, jos teet 200 osumapistettä vahinkoa. Se on iso määrä silleen pelkästään jollekin saman tasoinen raskaalle tankille. Tietystä kulmasta. Joo, me ollaan näköjään yksin täällä. Mä menen sen takia tässä nyt tonne perään, koska sieltä voidaan jäädä niinku, sieltä voi niinku sit, tai niinku sit kun mä oon täällä yksin, niin sit jos tuolta lähtee sivusta, niin sit mä kuolen 100 varmasti. Niin sen takia. Lennyltä. Ja mulla on siis, mullahan on tässä siis, tää on sillä tavalla, että no, sillä, että mun nimi on Lenno, 134 tässä, Lenno. Sitten tää mun YouTube-kanavankin nimi on Lenno. Lennon pelaillut oli ennen, ja nyt mä muutin sen Lenno Films. Ja se on silleen hyvä nimi, kun aika moni käyttää sitä Films-sanaa. Ja siellä on niinku aika paljon yhtenäisyyksiä mun kanssa. Ja tämmönen sopiva nimi, että ei ole mitenkään liian sähäkkä tai sitten liian semmonen hentorento. Tää on semmonen sopiva. Sinne Aadralla 44 jäi vähän taakse, kun IGP 104 ainakin täältä ohitse täyttä vauhtia. Tossa on toi Centurion ykkönen, jonka mä saan siitä mun komeetista, joka minulla on. Ja heittely Centurion, onko se nyt 7/ vai 1/7 tai 7/1, ja siitä sit tulis toi joku, no mä en varma, oliko se joku random, ja sit siitä tuli joku FV. Ja nyt tässä ihan tämmönen
on ensimmäinen video siis, joka tulee YouTubeen. Sen takia, koska mulla ei ollut vähän aikaa jo niin hirvittävän paljon riittänyt. Ja mä en ole niin parasta ohjelmassa käyttää tätä. Ja mä en mene tuonne, koska tuossa on tuo noin. Mut T34 ilman, että joku muu menee siihen. Koska, kuten näitte, teki ihan älyttömän paljon vahinkoa. Tää on ihan liikaa minulle. Jos mua joku, siis se tekee lähelle 4 ja melkein 3 ja 345 muuhun vahinkoa, joka on paljon siis. Ja nyt mennään siis sillä tavalla, että tuossa vähän ehkä saattaa jotain random taustaääni kuuluu ja vähän muuta. Ja, mutta tuolla on RHMVT, mikä mä en muista sitä. Ja toi, niin se on ärsyttävä. Mä inhoon sitä. Se tekee headshotin rennosti mistä, melkein mistä muusta tahansa tankista, joka on sen tasolla. Ja niin, tää näkyy, että se ampuu mua ilmeisesti. Shut up! Olkaa hiljaa siellä takana. Ja tässä vähän saattaa kuulua tämmösiä tyhmiä ääni ihan randomisti. Ja silleen. Nyt yritetään selvitä. Ja sit siellä on tuo isukki, 152. Sitten on vaaraa, todella vaara, täällä on toi E25 ja RHMBVWT, joka on ärsyttävä. Se tykki on semmonen kummallinen siinä. Se tekee vahinkoa älyttömän paljon. Nyt jos joku tuolta olisi ranskistu ja paljastaisi piilon siitä RHMBVT:ltä, joka on ai siellähän se ampuu sen siinä. Tähän siihen vahinkoa on hyvin. Ja siellä on toi STA. Yksi. Ja nyt olisi ollut kiva tappaa se. Me nyt hoidetaan toi E25 ensin tästä. No, että loppu. Nää on RHMB, ja T ja VK, eli lempinimeltä omaa keksimää Veksi. Ja se on hauska se, niinku, aina spilanimi sille. Kun se on semmonen niinku, sillä tavalla vähän hassu. Siitä reilu 200 lähti. Saman tien. Ja näköjään toi meni käppäämään tuo yksi kaveri tuolla. Että mä en tykkää siitä sen takia, koska se on niinku ärsyttävää, että sit meitä oli vielä tässä niinku jäljellä. Me oltais voitettu, kun ei ollut enää järjellä kuin VK ja sitä RHMBVT. Niin. Millä tavalla. Mutta tehtiin ihan tarpeeksi, joka tuo täältä vielä joukkueen tulos. Ja vahinkoissa olin... Tai tuossa läpäätteessä... Tuossa tapoissa olin tois aika hyvä. Sitten tois vahingon teko. Niin, ja siinä mä olin yksi mä neljäs, mutta toi FCM, niin se oli kyllä hyvä. Ja yksityiskohtaisen raportin mukaan niin vaan aiheutti 3 sydämetä vietää sydät 800, eli yli puolet. Mutta lennä täältä nyt ja kiittää kaikkia katsoja ja tilatkaa kanavaa ja tykätkää videosta. Se olisi niinku moikka.